Vanhuuden vapaus. Vuoteen laidalla istuu vanha mies. Aurinko säteitään lomasta ikkunaverhon jakaa. On laskenut jo harteilta sodan ies, vaan kuitenkin nousevat muistot aikojen takaa. Ihan pienenä, muistelee hän lapsuuttaan, oli sotaa. Ja miehet kaikki taistelivat puolesta kalliin synnyinmaan. Sille tielle myöskin isä jäi. Ja äidin niin usein itkevän näin, vaikka yritti tehdä sen salaa. Kasvoi lapsesta nuorukainen, toiveita, haaveita täynnä mieli. Vaan tuli taas uusi sota, joka kaikki toiveet nuorelta nieli. Nyt tuli oma vuoro isän jälkiä seuraten lähteä sotaan kavalaan puolesta vapaan synnyinmaan. Rakastettu sai odottamaan jäädä, kun ei tiennyt hän edes määränpäätä, jonne nuoren miehen matka vie. Paluutako tuolta tieltä lie? 2 pitkää vuotta raskasta palveli hän maatansa, ja muistona vain kuva armaan uskoa vielä antoi varmaan. Ankarassa talvessa vailla toivoa, toverien näki kaatuvan, ja monen nuorten toiveitten metsissä synkissä maatuvan. Mielessään oli vain kuva kodista, kaukana melskeistä ja sodista. Eräänä kevään päivänä, purojen jo solistessa vapaina, palasi hän kotiinsa, muuttuneena, murtuneena. Sota otti osansa, eikä jaksanut hän enää nähdä mitään kaunista tai hyvää tulevaisuudessa, elämässä. Pellolla, ruseintain rukiin jyvää vihdoin syksy-illan hämärässä joku sisällänsä avautui ja sisäinen pato vasta purkautui. Elämä asettui sydämeensä. Vihille hän veikin morsionsa ja kirkon kellot soivat onneaan. Poikia hän kasvatti aikanansa toivoin, ettei koskaan sotimaan heitä tarvittaisi vuorostaan uhreiksi kalliin synnyinmaan. Rauha jatkui. Poikien pojat kasvoivat ja oman perheen kanssa ahersivat, nauttien rauhasta, isiensä työstä, vaurastuen vapauden myötä. Vanhus katsoi tuota sivusta, toivoen heille, pojilleen parasta, minkä tarjota voi oma maa, ja toivoi, että lapset polvesta toiseen osaisivat sitä arvostaa. Eräänä joulukuun iltana taas, kun lumivaippa verhosi puhtaana maata, istui vanhus huoneessaan ja huomasi, ettei muistaa saata, kuinka kauan on aikaa siitä, kun siniristillä varustettu valkea lippu liehui merkkinä vapauden ensimmäistä kertaa. Sille tunteelle ei löydy vertaa. Vanhus nosti lasit silmilleen ja katsoi allakkaa. Joulukuun 6. Sitähän päivää tänään juhlitaan. Ovi aukesi samalla tupaan ja aivan ilman lupaa pelmahti sisälle pienten lauma. Iso vaari, tultiin sua hakemaan. Nyt on 96. rauha. Pojan poika toi pyörätuolin tupaan. Siihen vanhus käy istumaan, eikä hatun lierin alta kukaan onnenkyyneltä nähdä saa.